Niihin aikoihin keisari Augustus määräsi, että kaikkeen maailman ihmisten piti ilmoittautua veronmaksajiksi. Kaikkien oli lähdettävä oman kotikaupunkiinsa ilmoittautumaan. Ja niin myös Joosef ja Maria lähtivät Nasaretin kaupungista Daavidin kaupunkiin Betlehemiin. Maria odotti lasta ja matka Betlehemiin oli pitkä. Kun he olivat perillä, synnytyksen aika tuli ja Maria synnytti eläinten suojassa pojan. Hän kapaloi vauvan kankaaseen ja laski tämän lepäämään seineen heinille, koska heille ei ollut tilaa majapaikassa. Ja sillä seudulla oli paimenia yöllä ulkona vartioimassa laumaansa. Herran enkeli tuli heidän luokseen ja Herran kirkkaus ympäröi heidät. He pelästyivät pahoin, mutta enkeli sanoi heille: älkää pelätkö, ja ilmoitan teille suuren ilouutisen, joka koskee koko kansaa. Daavidin kaupungissa on tänään synnyttynyt vapahtaja. Hän on Kristus Herra. Tämä on merkkinä teille. Ja löydätte lapsen, joka makaa kapaloituna seinässä. Äkkiä enkelin seuraksi ilmestyi valtava taivaallinen sotajoukko, joka ylisti Jumalaa. Kunnia Jumalalle korkeuksissa ja rauha maan päällä. Kun enkelit olivat menneet takaisin taivaaseen, paimenet sanoivat toisilleen: nyt Betlehemiin, siellä nähdään sen, mikä on tapahtunut, sen, minkä Herra meille ilmoitti. He lähtivät kiireesti ja löysivät Marian ja Joosefin ja lapsen, joka makasi seinässä. Tämän nähdessään he kertoivat, mitä heille oli lapsesta sanottu. Kaikki, jotka kuulivat paimenten sanat, olivat ihmeissään. Paimenet lähtivät takaisin kiittäen ja ylistäen Jumalaa siitä, että olivat kuulleet ja nähneet. Kaikki oli ollut juuri niin kuin heille oli sanottu.